Okei, mulla on sellainen kysymys, koska sä aikaisemmin mainitsit tossa, että sä et ollut periaatteessa hirveästi miettinyt sitä missikisoihin osallistumista, että se tuli sulle vähän niin kuin hetken mielijohteesta, niin mitä sä oot oppinut tällä matkalla? Mä en tiedä oikeastaan oppinut, mutta mulla on tullut yllätyksen se, että miten vähän ihmiset oikeasti sit arvosteli sitä mun päätöstä mennä sinne. Että mä pelkäsin eniten sitä, että mitä ihmiset sanois. Sitä ne varmaan tekee, mutta kun mua ei kiinnosta, mitä selän takana sanoo tai silleen, että mä en kuule, mitä ne sanoo, niin se ei mua millään tavalla, se ei vaikuta mun elämään millään tavalla. Mutta se, että miten paljon hyvää feedbackia on tullut ihan Instagramista, ihan silleen kaikilta, että kuinka siisti on, että meni mukaan. Että tosi mun on saanut silleen kans tosi rohkea, että mä olin vaan silleen, miksi se on rohkea, että onko mä jotenkin silleen, että mä en pärjäisi siellä, mutta silleen, että mut joo, tosi yllätyksen tullut silleen, että kaikki on tosi niinku hyvin mielen siitä. Kiitos. Kiitoksia loistavista kysymyksistä ja keskustelutuokiosta. Ja Roine, nopeasti mä tartun tuohon, kun sä just sanoit, että sä oot ihmetellyt sitä, minkä takia ihmiset pitää sitä jotenkin rohkeena, että sä oot osallistunut, niin sitten mä oon kanssa hokenut sulle sitä. Ja se johtuu siitä, koska mä oon tutustuttu Isoroballa aikoinaan. Isoroballa ollaan, siellä skenetetään. Ollaan tietynlaisia, pukeudutaan mustiin kaapuihin. Ja tiedätkö, käydään kaikussa ja niin, skenetetään ja tavallaan oikeasti ollaan niin sika-aitoja, että oikeasti niinku pelätään hirveästi sitä, mitä muut ajattelee. Mä en puhu niinku silleen nyt meistä tai muuten. Mutta pitää mahtua siihen tiettyyn kaikumuottiin, siihen tiettyyn hipstermuottiin. Hipster ei enää muodikas sana, mutta se oli vielä joskus 5 vuotta sitten. Mut kuitenkin, tiedätkö mitä mä meinaan? Ja kalliomuottiin. Nykyään puhutaan kalliosta, koska Isorobot kaikki on muuttanut kallioon. Mutta ehkä se on se juttu, mitä, niin kun, mikä on tullut, mikä, mistä jengi puhuu, että rohkeeta, kun sä oot lähtenyt missikisoihin, koska se rikkoo sitä skeneä ja jengi menee pasmat sekaisin siitä, että sinä, joka olet Roni, niin sut on hyväksytty siihen tiettyyn huuliin muottiin, niin sä rikot sitä niin kun heidän maailmaansa, meidän mustakaapuisten maailmaa. Sitä just tosi vaan, että mä mietin sitä, kun kaikki sanoo, että kaikki saisi olla ihan itsensä ja pitää, että saa tehdä ihan mitä haluaa. Ja tosi cool, jos on erilainen, mutta sitten jos tekee jotain sellaista, kun esimerkiksi menee missä Helsinkiin, niin se on pelkästään sitä, että sitten me kelaan, että aina toi yhtäkkiä tuolla, mitä sä haluat olla. Mutta mä haluan vaan, että rikkoa sellaiset, että mun mielestä mä saan tehdä mitä mä haluan. Mä saan kans tulla tänne joo kallavantaa-aamuna ilman, että siis ja mä saan myös pistää itteni kasvoin, kun mä haluan, että se ei tee musta minkään yhden tyyppistä ihmistä. Mä oon kuitenkin Roni, vaikka mä osallistun mistään senkin.